Nyt kun oon täällä Japanissa, niin mennään hotelliin. Moi, monta yötä oot täällä? Oon täällä 2 yötä. Ok, se ois 500 euroa. Maksan sit ku lähen. Okei, sit oikeesti maksat. Huone on täällä. Huone on nyt siivottu. Katon uutiset. Läskisetä on paennut vankilasta ja lähtenyt karkuun Japaniin. Emme ole löytäneet häntä. Kertokaa poliisille, jos näet sen. Hahaha, ne ei tuu löytää mua. Meen ulos. Moro moro. Oletkos kuullut siitä ohjelmasta, missä 3 henkilöä kilpailee siitä, että kuka syö eniten hampurilaisia? Sinun kannattaa käydä katsomassa traileri, jos haluat osallistua. Joo. No niin. Päivää kaikki katsojat, huomenna on kilpailu hampurilaisten syömisessä. Jos osallistut, soita numeroon 0001111. Mä soitan. Moi, pääsenkö mukaan kilpailuun? Mä pääsin. Meen ottaa aamupalaksi koko menuun, koska on pullea. Koko menu, kiitos. Okei. Liian vähän, mutta oon aikuinen mies, joten mä pärjään. Valmistaudun kilpailuun. No niin. Kyytiin vaan. Vihdoin perillä. Ensimmäinen kilpailija on Mike. Toinen kilpailija on Jack. 3. kilpailija on, hetkinen, missä hän on? Täällä. Eli 3. kilpailija on läskisetä. Istukaa pöydän viereen. Saa aloittaa T. Nyt. Enää vähän jäljellä. Yksi laatikko jäljellä. Kaikki on nyt syöty ja voittaja on selvillä. Voittaja on läskisetä. Jee, mä tiesin. Tässä on vielä 1000 euroa. Hei hei. Nyt tulee. Nouni, nyt meen hotellille. OMG kaveri. Onnea läskisetää. OMG, te yllätitte mut. Joo, katottiin sua telkkarista. Jee. Mennään nyt nukkumaan. Joo. Tänään Suomeen. Mut nyt aamupalalle. Taas aika vähän. Se olis nyt se 500 euroa. Onpas halpaa. Joo, hei hei. Jee, limusiini. Mihis matka?
Suomeen. Okei, se olisi 325 euroa. No niin, hei hei.